Don't worry about the details, but it's a lot of chaos that happens on the earth. I have seen it. When it happens, people are running. People run. It's a lot of chaos. On paljon kaaosta. I have not shared with you the chaos. It's too much chaos. Ihmiset juoksevat siinä päivänä. On hirveästi People kaaosta. run in all directions. Ihmiset juoksevat joka suuntaan. In fact, the Lord took me in one of them. He took me. One part of the world will be light, another part will be dark at that time. Toinen puoli maailmaa tulee olemaan pimeydessä ja toinen valkeudessa tuona päivänä. So the Lord took me in one of those visions of the rapture. He took me to a modern country like Finland, and that building was a tall building of high tech, high tech. Herrat otti mut tuossa näyssä semmoiseen maahan, aivan kuten Suomi. Ja siinä oli semmoinen rakennus, jossa oli tämä IT-rakennus. And then when the rapture happened, Sitten kun ylöstempaus tapahtui, the chaos, people feared to use elevator. They feared. oli kaos ja ihmiset pelkäsivät käyttää hissiä. They refused to use elevator. They were using the stairs, running downstairs. Ja sen sijaan he juoksivat portaat alas. I even see a lady wearing a jean skirt and a grey t-shirt. Ja näin naisen siellä, joka on Among pukeutunut the many people who are farkkuhameeseen running. ja harmaan teepaitaan, jotka juoksivat ulos sieltä. And they are saying, wait, Jesus has come. Wait, Jesus has come. So-and-so has left all his clothes in the office. Ja he sanoivat, oi, Jeesus on tullut, oi, Jeesus on tullut. Ja se oli jättänyt vaatteensa tuonne toimistoon. So there is a part I have not described to you, the chaos, the accidents. It will be very chaotic, a mayhem. Tulee olemaan hirveä kaos, paljon onnettomuuksia. The status of the earth will change instantly Maailman tila tulee muuttumaan välittömästi. to total chaos. Täyteen kaaukseen. And that's why this is a message of love. The Lord is saying, please prepare because He doesn't want you to be there. Ja siksi tämä on sanoma rakkaudesta, koska Herra sanoi, että valmistautukaa, koska hän ei halua, että te joudutte sinne. And He's saying Ja hän sanoo, that wherefore comfort one another with these words we saw yesterday before we get started. että lohduttakaa toisianne näillä sanoin. Verse 18 Jakeessa of 18. 1 Thessalonians chapter 4. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirja He luku said, 4. wherefore comfort one another with this prophecy. Hän sanoo, että rohduttakaa toisianne tällä profetialla. He said, wherefore encourage and comfort one another with this prophecy. Hän sanoo, että rohkaiskaa ja lohduttakaa toisianne tällä And profetialla. that is in 1 Corinthians chapter 15 verses 51 as we move on. Make it verse 50. Start from verse 50 so I can finish with them and start the message. Ja ensimmäinen korintolaiskirja 15, jakeesta 50 eteenpäin. I'm a bit in a run because it's a summary and then I'll begin the message of the pulpit. Nyt käyn tämän läpi nopeasti ja sitten aloitan sanoman saarnastuolista. He says, I declare to you, brothers and sisters, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does the perishable inherit the imperishable. Hän sanoo, mutta tämän minä sanon teille veljet ja sisaret, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa,